valmiina lähtöön. Lähtökuopissa täällä. Jee, ollaan otettu kuvat ja fiilistelty tätä näin. Tuolla näkyy City Survivor. Meidän team-nimi on Sisu. Meistä yhdistyy lappilainen ja savolainen Sisu, eli me ollaan Team Sisu. Joo. Yksi ja sit meno, hyvä. Takaa. Eli meillä oli tehtävänä käydä lyömässä pallo tänne reikään vuorotellen. Ja Elina löi ensimmäisenä tuolta tänne yhdellä lyönnillä melkein reikään. Ja mun pitäisi viimeistellä tää, mutta katsotaan miten käy. Nyt Meri paineita. Onks tää työ-asento hyvä? Se on hyvä. Yes! Tänne, high five! Woo! Hyvä me, Sisu. Oli aika kiva yleissivistävä tehtävä. Ja oli aika vaikea, mutta kyllä siitä selvittiin sit lopuksi. Meidän piti selvittää, mitä noi maalaukset tarkoittaa. Mitä noi kattofreskot on nimeltään, niin vähän oli hakusessa, mutta kyllä me ne sitten löydettiin ja keksittiin aika hyvin. Joo, siellä oli sammon taonta ja sammon suojelminen tai jotain. Kyllä. Mutta tärkeintähän ei ole voitto, vaan se, että on hauskaa. Ja meillä on hyvä tiimi. Nyt sitten jatketaan seuraavalle rastille. Sisulla mennään eteenpäin. Sieltä löytyy rasti numero 3. Kiitos. Aika ohjaa ja sitten kysytään, jos on kysyttävä. Joo, kiitos. Kuka me ohi? Moikka! Löytyy täältä. Elikkä tehtävänä on kantaa kaveri. Mä kannan, mä leikin hevosta. Hepän selässä. Ui! No ui. Ja sit mennään. Hyvä, ettei jalkatreeniä tehnyt eilen. Vaikka vähän treenattiin. Vähän uhkailit tätä tekemistä. No. Joo, eli sit saatiin rastilta 3 tehtäväksi, että pitäisi ottaa selfie oikean hain kanssa. Täältä Helsingistä on helppo löytää hai. Eli nyt lähdetään sitten metsästään rastiin 4. No niin, täällä ollaan meren alla melkeinpä. Meren alla merin kanssa. Ja väärä suunta tänne sisään. Miten olisi selfie tän kaa? Tää on aika makee. Mulpereitä voi ottaa siitä maista ja sitten on foodinin. No niin, nyt lähdetään sitten kohti 7 rastia. Jee! Äsken saatiin maistella vähän foodinin ihania mulperimarjoja. Ja meillä oli semmonen tehtävä, että meidän piti etsiä semmoisesta taulukosta erilaisia sanoja ja Elina vaan pommitti kaikki vaan koti, aito, kaikki vaan me vaan kirjasin siinä silleen okei. Se oli helppo. Mut meillä on kyllä hyvä yhteissisu täällä, että Joo, sisu löytyy. se on paras. Nyt sitten vaan karttaa kohti. Onneksi Meri on huolehtinut meille vähän evästä mukaan. Meillä on Delightia mukana. Mallimammoilta. Ja meillä on vaan 1, niin me tietenkin jaetaan se. Niin, mutta Delight on tehty jaettavaksi. Joo. Jee. Jee. Nyt tää seksaa. Mennään. Jee, me selvittiin. Maali häämöttää kulman takana. Jee, nyt me tullaan maaliin. Kyllä kunnon City Survivor sitten tässä tulee. Hienoa, mahtavaa, upea suoritus. Loistavaa.
maaliin saatte loppuun. No niin, me saadaan kruunaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Meidät on nyt kruunattu voittajiksi, ainakin melkein. Sisu tuli maaliin. Me päästiin maaliin. Me tehtiin se. Kiitos Sinisin vaan. Kiitos siis kaikille, että katsoitte meidän videon. Kiitos paljon. Toivottavasti tykkäätte.